Freebird, we make rock songs with a phone. So that's a guitar and passion. Jos me nyt täytyy jossain vaiheessa tehdä jotain semmoista esittelyvideota, niin mä tässä otan nyt tämmöisiä klippiä. Mä en sano yhtään. Mä voin sanoa Aarren puolesta. Joo, voit sanoa. Sano mitä vaan. Mä niinku brennosti jotain. Orkesterin läskibasisti, jolloin meneillään akitykkikausi. Nyt sä voit sanoa jotain. 1,5 kättä. 1,5 kätin rumpalin alokas.